No niin, ja sitten aloitellaan Kiev Majorin Open Qualifiers Eurooppa-versio. Tää on Game 2 finaaleista. GI, eli Going In vastaan Pro Dota Gaming. Ja PD vetää tässä nyt niinku yhden voiton edulla. Otti Game 1 haltuun aika vakuuttavasti sanoisin. Oh god, onks tää tää SFK-kogi juttu? Sehän siellä menee. Mitä sä ootte mieltä tästä? Pitäskö tän antaa olla pelissä? Tää tuntuu vähän tyhmältä. Miks näillä kokeilla on sielu? Serpent Wardit mä voin vielä jotenkuten ymmärtää, mut kokit. Kokit. Eikö se ihan sen nimessä, että ne on vaan niinku osia koneistossa? Hammasrattaita. Sieluttomia paskia siellä. Alright. Tässä nyt vissiin tuu mitään mähinää tähän alkuun. Nike ottaa toisen bounty-runen, Emperi ottaa yhden, Junkeri yhden ja SF. 14 sielussa kanssa, 15 sielussa kanssa. Hyvä säästää tämmöset strätit, vaikka tän nyt ei enää mikään erityisen salainen on, niin finaalipeleihin, varsinkin tää elimination-tilanne nyt Going In -tiimillä. Ja Mike ehtii sieltä näppärästi koko blokkaamaan noi creepit. Kotli on vähän jemmas, tää on ihan tää klassinen aloitus. Rubikki kyllä saattaa kusta tän, jos vaan löytää ton Kotlin tuolta. Elikkä siis laita tänne niin kuin omalle offlanelles Kotlin vaan johonkin puskaan ja lästäilee sieltä näin ikästi. Hei, toi on hirveesti kirppa sen Nikesin, mutta saatte nää creepit puskettua tosta aika helposti sekurattua level 2 tolle offlanerille. Paitsi että tässä kävi nyt semmonen kämmi, että se ei saanut expaa tosta, täyttää expaa sit ranged creepistä, joten edelleen ollaan level 1, mutta Kotlin lähtee seuraava blasti varmaan täältä tulee. Pikkuhiljaa papparainen pyörii, jep. No niin, koitetaan tällä kertaa saatte sen last hitin siitä rangedista. Ei lähde kyllä ihan näillä. Sinne menee taas den. Mutta level 2 Clockworkille, ja tässä on niin paljon creepejä, ettei save planeri pysty painamaan mitään. Tää pistää mitään painetta päälle. Nää liftataan, ettei jäädä battery assaultiin. En tiedä, se olisi se saattanut olla kohtalo, koska se on rupikin 600 HP:ta, mutta battery assaultin kokit ja siihen blastin päälle saattaisipa riittää ottaa first part. Hyvä ottaa vaan safeista ja heittää tähän naurettavan näkös. Katso, siellä on 19 deny SFL taas kohtaa kokeista. Silleen ihan jees kombo, jos tää Glock jätettäis tänne yksin, niin se olisi kyllä vähän pulassa sellainen rubikki Nikesia vastaan, koska Nikesia ei kiinnosta mitä Clockwork voi sille tehdä, paitsi blokata nyt. Kokeillaan, midissä mennään, SFL päälle saadaan, ruutit siihen saadaan. Sieltä tulee TP, Wispi melkein kuolee ja saattaa jopa kuolee, ei silloin pulla valmiina taas. Ja mut mii toinen kerta, kun se palaa. Itse asiassa SFP hinkoo vielä perään ottaa first bloodin sit. Ja damaget alkaa olla aika naurettavan leveli. Tää lyö 90 tää Shadow Fiendi 2 minuutin kohdalla. Emberille kyllä tulee aika paska lane tässä, toi PMS ei ihan hirveästi enää siinä kohtaa. Saat 20 damage blokkiin ja otat sen jälkeen se 70. Mitä se nyt sitten on armorin jälkeen? Reilu 60 damage. Ja tosiaan Come With Me aikaisemminkin tossa pelas vastaavan lailla. Oli tosi hyvin paikalla Wispillä joka meistä. Aina kun vihot oli menossa päälle, niin eikä siellä ollut Come With Me kyttäämässä ja seivaamassa kentaureja sun muita. Aloitte samalla lailla täältä junglesta. Tossa nyt harmi, että se ton first bloodin antoi. Vähän ehkä näki, että se on pakko mennä sinne Jesi Emberiin. Tuli niin paljon sieluisia Shadowfinilla, niin ei meillä ehdo pysty lanettaa sitä vastaan itekseen. Sieltä tuli hyvä TP, Diren puolelta sai käännetty sen tilanteen ja se menikin vielä vaikeammaksi lane tälle Emberille, joka on nyt level 4 SF, melkein level 5. Meanwhile, yksi tekee yksi juttu ja ihan samalla lailla kuin aikaisemmassakin pelissä, kun siellä oli yksi.
suht tommonen heikohko support carry combo. Justin synergia ton Warlockin ja Juggerin välillä ei oo välttämättä kovin pelottava tolle nykselle. Kyllähän dotti damagea tulee ja näin pois päin, mutta lovi ei oo, stuni ei oo, et pieni ongelma Juggerille päässä siihen rangelle, ainakin ennen kuin sanoo Facebook. Sit voi ehkä koittaa jotain tappoa saada sieltä. Cheshire Cat vetää täällä hyvää sidepullia ja sillä aikaa tää sentry ilmeisesti on counterannut sieltä nyksin vardin, eli käyttää sitä itettä pullia hyödyttääks lästin ja sit oh kyllä saa iso kenttä. Iso tapyri midi sillä aikaa, Mikke kuolla. Tupla raise, Kotlin lästää siihen päälle ihan tullutuksen. Vois aika aikainen rotate kyllä Glockilta tässä kohtaa, mutta niinku sanoin, niin tää ei oo kovin helppo lane. Nyksillä on suhteellisen helppo lane täällä Junkerin Warlockia vastaan, mut meanwhile täällä on Rubikki Nike combo, joka on oikeesti hyvä blokkia vastaan. Molemmat herot itsessäänkin ja sitten yhdessä toimii hyvin. Counter-travel vihu heronkin. Et sikäli mä näkis, että tää safe lane, niin täältä on vähän outdraftia Brodotalta. Mutta toi klokki varmaan otettiin ihan vaan yksinkertaisesti toi SF:n takia, että saatiin fiidattua sille noita sieluja. 27 hito denyä tässä kohtaa. Dominoi midilaneja ihan totaalisesti. Tuon ympäri saanut sieltä 20 last hittiä otettua, mut se on kuollut ite kerran, Vismi on kuollut kerran, Shadow Fiend ihan vitu käynnissä. Katsotaan se eka juttu, mikä Shadow Fiendi tulee pelottamaan, tulee varmaan olemaan toi nyksin level 6 rotate, että se pitää väistää, mutta toisaalta se on aika selkeä nähdä, kun yksi lähtee missään tuot topista. Et voipi olla, että tässä mennään Vispiin jotain level 16 ja koitetaan sit vähän semmoista räjähtävämpää gänkkiä. Nyt Emberi, tässä on itseasiassa comebackin, ne olis normaalisti come with me, ehkä nää stagit menny. Nyt kun Emberi niin huonossa tilanteessa, niin mikä ehtee tavallaan vähän comeback plan. Päästään pikkasen lähemmäksi peiliin pikkuhiljaa. Come with me sai kuitenkin leveliä siitä. Vähän niinku erilainen rooli tässä, enemmän supportti. Vähemmän semmonen greedy farmaa, joka tulee counter-genkkää. Enemmän vaan stackkää sen koreille. Naiks on siellä puolessa HP:ssä, Rubikki on kyllä sekuraamassa siinä vieressä. Nyt oikeastaan hirveesti hätää seuraa gei löytyy. Rubikilla itseasiassa on hätää, jos ei vaan päästään kiinni. Ei haluta mennä ylämäkeisellä liftillä väliä, niin se come with me tulee sen Nikesiin. Menosuunta vähän väärä. En usko, että ne olis pystynyt chaseamaan Kotliin ja blokkiin tuossa kohtaa. Mut vähän efficiency heitetään Nikesi takas täyteen HP-tunnelta sille manasit come with me. Just tällä se on aktiivinen jäävä. Pikku pallero pyörii pitkin mappiin. Tällä kertaa siellä ei oo ei tuu hirveesti aggressionia tuolta Diren puolelta. Mä oon vähän tyytyväisiä vaan, että varmaan olet täällä. SF:kin on siirtynyt ottaa Ancientteja. Nyt Magic Wandi. Se nyt haluu vaan pysyä hengissä, kun mä... Ihan ok. Toi Raindroppi ei välttämättä tässä kohtaa ole yhtä hyödyllinen kuin Wandi. Jotenkin Emberiltä tulee damage over time, ja jos sieltä tulee joku Impel Gankki, niin okei, Raindroppi poppaisi siinä sen. Yhden damage, mutta tää mennäänkin itseasiassa pulmat. Jos oikein tietysti löytää Kotlin tuplastun, niin siihen räväyttää saman tien Kotlin helvetin. Siääkö kiinni? Yksi rase menee ainakin ohi, mutta sit saadaan kogeihin. Karpeessi 10 sekkaa kuulee, niin Rubikki on siellä jäisemmässä kanssa. Kyllä tässä yksi pääsee karkuun, niin ei taida olla mitään stunia, millä pysäyttää tätä Rubikin TP, ja siellä on Jäbsi pyörii kanssa. Kukas muu sieltä tulee? Sieltä tulee Kotli uudestaan. Ei ne saa, ei sit ottanut yksi kiinni. Ehkä jos Kotli olisi portannut tohon toiselle tornille, onko sillä itse asiassa mana liikkeessä edes pistettä? Ei oo, ei sit ois millään tullut tappu. Hyvin lähtee heti level 6-1. Käy hakee jotain, ei sitä SF-päässä paikka vähän hankala tappo kuitenkin. Pitäis melkein kolmas hero laittaa, mutta löytää Kotli helpo sieltä, saa vähän expa. Pakottaa neljä heroa reagoimaan siihen, niin Jukri painaa tää sillä aikaa, että come with me on tullut tänne lanelle, tää on just oikee. Kukka on saanut kutosen, mut jää sinne Nikesille ja Nyksille vähän kiinni. Katsotaan itseasiassa infesti, ei tai riittää damage tästä. Ei riitä Mikey, 280 HP pääsee pois. Mut joo, te offline lähtee gankkiin, niinku tässä se on melkein pakko, että saadaan jotain aikaiseksi. Tää Rubikki ei oo vielä ihan kunnos, mut Emberi itseasiassa lähtee hakee SF ja siellä on yksi just vasta. Siinä on ne kolme eroa, mitä sen tappamiseen tarvitaan. Bam. Kaksi on sekä riittänyt, mut come with me halus tulla sen ennen niinku henkiseksi tueksi.
Se oli iso tappo, tässä vähän kyseenalaisessa paikassa, täällä ei Ajattelin, että se on turvallisen, mutta Emperit lui remnanteen siellä, sitä ei tää Pathingi niin kiinnosta. Sit katotaas, joo, Kotlilla tulee kyllä olemaan vähän ihkeä peli tässä myöhemminkin. Tai niinku jatkuu nihkeenä, siellä on toi nyksy, joka voi aina heittää karapeista, kun sä vedät Illuminatein, tai sit voi yksinkertaisesti vaan koukkaa selkää ja murhata sut verisesti ennen kuin sä saat tehtyä mitä. Varsinkin siinä kohtaa, kun toi Cheshire Cat saa blinkin, jos se vaan näkee Kotlin yhtään missä, ei tarvii skouttaa tuon Vendetalla, vaan voi vaan suoraan blinkkaa päälle, tappaa sen siihen. Mikäs mun pointti oli, niin kun mä lähden vähän sivuraitelle? No tosiaan, te offlane lähtee känkkimään, niin laitatte supporti ottaa level 6 tonne offlanelle sillä aikaa, ja sit katsotte vaan, et se ei kuole kärrylle. Niin mikään maailman loppuu, jos siellä sattuu jokin Omnislashia kuolemaan tai muuta, mutta klokki löytää yksin sieltä, se on sentrivalli. Karapeit saa tunaa impelaa, nyt alkaa SF olla vähän... No joo, ei saa tullut mitään. Neljä herraa saa yksin, mutta alkoi mennä kyllä vähän tiukaa, että jos sä olis yksikään spelli tullu vielä lisää tai joku emberi hypännyt päällä, niin SF voisi olla kuollut taas. Nyksi pisti Diren työskentelemään ton tapoita. Mitäs meidän Jabs level 40 minuutin kohdalla vähän jäljessä? Onko se, ei se kuollu, se on vaan vähän pakti jäänyt pieneksi ottanut tämmöstä oikein kutospositionia tähän, mutta tää voi kyllä päättyä huonosti, jos tosiaan toi nyksi on tosi hyvä näitä molempia supportteja vastaan. Sikäli et kummallakaan jo display ja Kotli käveli vähän liian pitkälle, kerkeekö beittaa siitä, että tulee Wispy relocate. Itse asiassa Kotli pääsee hetkessä aikaa pois, että Wispin pallit tulee naamaan. Blazemon ottaa Last Hitin Wispissä siis rasella tyylikkäästi. Yksät lisää, klokki tosi low HP, Ember saa sen siitä, pääsekö vielä karkuun. Lähtee remnantille pikkasen tonne syvemmälle, se oli viimeinen remnant, mikä se oli rasella Last Hitin aikaa nättiä. Lifestealeri, joo ok farmeis tässä vielä, sillä ei oo kuolemia, mutta ei oo tappoja, joka on Last Hitit on mennyt jollekin muulla. Ja scoreboardiin kun kattoo, niin se on 80 CS molemmilla Jukirilla ja SFL:llä, ja Emberi pääsee vähän ketjappaan niin täkeillä. Katsotaan, haluatko sitä nyt ottaa oikein iso paitsi ihan selkkää. Insania menee sinne vähän heittää rasee, mutta ei pystytä komittaa tästä. Tarvittais melkein No on yksi, sieltähän se tulee, mutta onko tää jo liian myöhässä? Tässä kohtaa Diren kyllä pitäisi epäillä, että sieltä on tulos ihan kaikki. Nää on vissiin aika itse varmaan siitä, että haluaa ottaa sen fightin. Siinä ainakin sentryy alla, näen toin yksi. Tässä kaksi sentryy, yksi ei millään pääse sinne, ei saa kokkiin, niitä tee rubikkiin, se jää ihan jumiin. Ei, se on spinnaa, pysyy hengissä yllättävän kauan. Emberi pääsee SFI-iholle, mutta pääseeks naiksi sieltä? Klokki on vieläkin hengissä, healing vartti siellä takana pörryt. Pori rasee, come with me! No, Chaini ei jää SF kiinni, se on raget vielä päällä naiksa, mutta sillä ei ole armoria. Molemmat, Kamuit, meidän Garter pääsee yhden hitin päältä pois, relocate, okei, tää on just ihan hyvä move. Rubikki pääsee tonne TP:llä takas naiksi ja Wispy teleporttaa tänne taakke, saa varmaan pullotettu tosta vähän Cheshire Cattia manaa, nyt olisi hyvä aika keille pakittaa, vai onko niillä edelleen? Edelleen luottoa siihen, että ne pystyy ottaa tän fight ilman kolme. Ei ihan hirveesti oo edellä, ne on vaan niinku luottaa niitä line-up pitäis kohtaa Jukiria ja liftiä siellä, mutta spinni valmiina ei ne oo millään samasta kiinni. Käytetään vähän turhaa. Oh, nyt se tuli itse asiassa kolmi! Saatiin level 6 Warlockin. Kipataan siihen päälle, Blazemon kuolee kuitenkin, kaiket huolimat. Warlock ei saanut mitään kokea siihen. Aika paha. Ja Gay vähän hengailee tänne. Mä huomannut, että missä vaiheessa toi Warlock sai tolle vielä kutosen. Olisiko sä oot joku kirjat ollut kenties Courierilla tai muuta. Mut kuitenkin ei riittänyt pysäyttämään Radiantin bursti. SF kuitenkin tässä kohtaa, se vetää tän Dragonlance buildin, mitä mä vähän kritisoin tossa. Ei sillä, että toi olisi erittäin paska buildi, mut siinä tulee niin paljon noit kuolemia. Että sä pelkän Dragonlancen kanssa haluu SF:llä kyllä ottaa noit fighteja, jos ei sulla kunnon defensive supporteja. Onhan sulla toi Warlock siellä takana, mut niinku näkyi tossa, niin se kolmi ei riittänyt pitää SF hengissä, vaikka sulla on niin 200 HP, että se on vaan jotenkin... Jotenkin tuntuu, että SF on paljon paperisempi kuin muut verot. Muut kärryt.
niinku Drovikin. Ei musta tunnu, että Drovikaan tippuu ikinä noin nopein, mitä SF tippuu. Varmaan kun sillä on se Silence, millä se voi pikkasen suojella itteensä. SFL ei oikeastaan mitään tapaa, jos sen päälle hyökätään. Ja sillä ei oo PKP, tosiaan se on kestetty Requiemi. Sillä ei oo mitään mobiliitiä, mitä pääsis pois, niin se on... Ehkä se on se... Se on vaan vähän tommonen uusi avuton. Jos se joutuu tollaiseen tilanteeseen, että vihut tulee päälle. Ja sikäli suosittelisin, että ostas ekana ite minä. No, Shadowblade on näkynyt jonkun verran. Toinen, mitä voisi ehkä koittaa, mä en tiedä, onko se vörtti, mutta jos sä meinaat ton Hurricane Pikein buildaa ekana, niin ostat sen Force Stuffin. Se antaa sulle semmoisen, että sä et just noi gankit ei onnistu, jos se sua ihan täysin stunlokata siinä. Sä pääset siitä jotenkin karkuun. Ja se jotain Dragonlance on semmonen, että sieltä tulee yksi disable suhu, niin sä et tule liikkumaan siitä yhtään mihinkään. 1300, mitä täällä on 1400 HP, tai se on 500 HP, tästä rennat reit sen kanssa. Et sä kyllä tankkaa niitä loppujakaan spellejä, mitä sieltä tulee, jos se ensimmäinen lände. Varsinkin jos sulla on joku naiksi siinä naamalla, et sä voi sen kanssa oikein alkaa ottaa tässä kohtaa right-klikkiskavaa. Mutta ehkä toi nyt ei oo niin iso juttu. SF kuitenkin edelleen varmaan farmissa ykkösenä on ihan reilusti siinä, mutta justiin tää se juttu on, koska sä oot farmissa ykkösenä, niin sä et välttämättä haluis kuolla ja heittää sitä kultaa vihulle. Sä on rubikilla soolosmoukki menossa, sä haluu vissiin vaan varrella jo sulla kokonainen ronkka niitä mukana. Ui, pelästyin, että mä olin unohtanut overlayn tämän päällä, mutta ei sen. Yksi ostanut Midaksen, vähän katsellut tätä pelin tempoa, joo, ei sieltä ihan hirveästi pikoffeja löydy, vaikka siellä on noin supportit, jotka on justiin aika paperia, niin kumpikaan niistä ei ihan hirveästi solo ole, niin kuin täällä nää tästä taas umpussa. Sä et löydä sitä pikoffeja niin helposti. Niin kuin teamfight oriented. Niin. Might as well ostaa sen Midaksen. Homma vähän lisää itemeitä, että sä voit teamfighttaa kunnolla. Jos vihut ei anna sulle niitä pikoppeja kuitenkaan, tää on hyvää foresightia siihen ja mukauttaa omaa bildiä. Emberis on boot travelit on Veilin kanssa. Wispii, kaikkea halpaa sälää, sit voi hyötyä, jos se sitä burstuttaa alas ja... Niin no se on toi Juggeri varmaan, jonka pitäisi toi Wispi tuolta fokusaa alas. Glocki ei välttämättä nyt siihen haluu huukkaa, se on paljon parempi mennä johonkin Rubikkiin tai... Ehkä yksi. Naiksin kanssa et halua joutua kokeihin sisälle sellainen, että niinku, I'm not stuck in here with you. Meiningillä. Wispi todennäköisesti tetraa pois. No en tiedä itse asiassa, pystyykö se tetraa pois sieltä. Se tulee kuitenkin sitä ministunia aika huolella niistä kokeista, kun batteri asselta. Ei, kyllä se ehkä saattaa olla se Wispi ihan hypätä. Riippuu sit mitä toi interaction menee, ja spin TP teille ei oo mitään meillä kansalaista hyvästi. Se on se yksi hero, jota ei haluta reiloa ketkenkään. Ei ainakaan ennen kuin toi saa tuon Abyssal Blade valmiiks, mut hee, Wispi tulee sinne kuolemaan. Kukkuu! No siinähän se näkyy, sinun battery assault ja pääs kuitenkin hyppää tetherillä pois ainakin tässä tapauksessa. On siinä nyt jonkun verran väliä. Sitten noin poppailee noin ministunit. Mut joo, any case. Nyksi on ok ottaa pois sieltä ottaa se kokee rajoittaa niitä kulmia, mistä se pystyy heittää impeliin teamfightiin. Rubikki, jos se joutuu liftaamaan Clockworkin, joka ei oo hypännyt sisään ja käyttänyt kogit, niin se ei oo välttämättä mikään paras maneuver siihen, kun... Vai niinku paras tapa käyttää sitä pitkän cooldownin liftiä, se on 22 sekuntia, ja... Tää nyt menee aika analyyttiseksi tää kästämä, mutta johtuu osittain siitä, että nämä fightit on nyt vähän harva. Molemmat tiimit vähän hieroo, ja Wispi on itse asiassa semmoista Ghostgetteriä. Varmaankin ihan solidi option. Kyllä näen jo tulevaisuuteen, että heti kun se poppaa sen Ghostgetteri, se ottaa kaksi raseen naamaa ja kuolee. Lifestealeri, 250, niin... Tältä jäbältä löytyy Echo Saber. Vaan hypätään toi Emberi sisään, olisiko sillä blinkki itseasiassa tulossa. Tekee Milestormia. Mä lähtisin kyllä piltaa blinkkiä mieluummin. Katsotaan muuttaako se mielensä itse.
On niiltä on yksi, jonka kaa sinne voi hypätä, mutta totta, yksillä ei ole blinkkiä vielä, se tekee porsestaffia tähän varmaan nyt kokeja varten just ei tajuu itekin, että se ei halua olla siellä. Nyrä lähtee ottaa Roshan. Tota, musta tuntuu, että Junkeri on ottanut vähän väärän creepin tohon, mutta on entry. Se on sinisen värinen ogre, jonka sä haluat. Radiantti ei oo kyllä nyt yhtään kontestaamassa, että mä en tiedä, onko mitään hajua, että on tapahtumassa. Otis ei oo T1, minkä vois ottaa vaihdossa. Tää meni nyt ihan ilmaiseksi. Ihan ilmaiseksi geiliäksi. Löytyykö sieltä bonus kill? Kamuit niin jää sinne vähän, pääsee kuitenkin tetraan Rubikkiin. Rubikki on siellä hyvin hollilla ankkurina. Osta nyt se blinkkiemberi. Do it! Varlokki edelleen köyhä varmaan miettii, että halusko se ostaa midasta. Mä sanoin, että voisi olla ihan hyvä idea. Ei oo nopeeta Aghanimsia tullu Skotlillekaan, et mä oon vähän huolissani näissä kahdessa supportissa tässä nyt. Et onhan siellä Junkeri ihan ok farmeista, vähän voisi olla enemmänkin, mut kakkosena kuitenkin netvoitis tässä pelissä, mikä kelpaa ihan hyvin. SF luonnollisesti ykkösenä saanut BKB ja nyt, no niin, se on hyvä idea. Sillä oli Shadowblade tuolla Quickbuyssa, mut siinä kohtaa tää peli on näyttänyt menevän enemmän tämmöks niinku teamfight oriented. Tai teamfightien välttelyksi, ei mitään genkkejä. Hirveesti näy, tuleeko sieltä Rubikki liftaamaan, saa klokin siitä. Kaikki on teepettämässä samalle tornille, kestää ikuisen, mutta kukaan ei halua komittaa tuohon klokkiin kuitenkaan. Se saapahan TP kansalattu, pieni henkinen voitto Rubikille. Mut joo, toi BKB hyvä ostos, ei käy SF-vissi yhden kerran kuollut tässä pelissä. Ei, kaksi kertaa se on kuollut, 4-2-2. Eipähän tuu kuolemaan uudestaan samalla lailla, ei noin physical damage oikeastaan riitä, kun ei toi Aiksi pysty pysyä kiinni tossa SF-ssä kovinkaan helposti. Tulee se Eko Saberis ottaa ehkä semmosen, sanotaan SF lähtee puolet HP:stä ja sitten SF pystyy outrunaan se BKB päällä, kun SF ei oo loveissa ja noille ei oo mitään. No voin ehkä stunlockkaa se, jolloin sitä BKB ei pääse edes käyttämään, mutta no hyvä eliminoida noita mahdollisuuksia, miten voi kuolla. Vispi saanut Ghost Getteri hommattuu, meinaa et se ei tuu kuolee Omnislashia ainakaan, et Junkeri ei voi itekseen poistaa sitä pelistä saman tien teamfightin aluksi, heti kun se saa blinkkissä. Ei kyllä se Ember finishasta Maelstromin. Ehkä tää on tää, kun näitä teamfightteja ei oo syntynyt ja Brodota ei välttämättä itekään nyt halua pakottaa niitä vielä. Otetaan toi Maelstromi, mikä nopeuttaa farmaamista jonkun verran ja sit tosta se blinkki sen perään, kun ollaan löyty vähän creepyä. Gei päättää tässä, että te ette lyö creepejä, me tullaan puskettaan torni. Maastormi vähän pörisee siellä. Kai mä uskon, että toi Radiantti toi damage ei tarvii tossa Maastormissa, toi on ihan puhtaasti vaan farmaamista. T2 saadaan sieltä ihan ilmaiseksi, Nike on panostamassa toppii, puuttuu hetkinen, Junkeri jää siellä kimpeiliin ja se räjähtää just näin. Mitä mä just sanon? Ghost Getteri päälle, onko se on yksi rase vai ei ollut kahta rase? Mut hei, ainakaan se ei kuollu Omnislashi. Ihan totta vardit pois, katsotaas. Varlokille on varmaan jotain tullut tuolla kourilla. Kirja. Sillä oikeesti vaan näin vähän paremmin. Ei sillä oo. Eipä sitä hirveesti tarvittaa, SF on niin vitu käynnissä. Mistä tää menee siellä? 13 tonnia netword, T3 koputellaan. Junkerisi etumaisena, vaikka SF haluaa aikistaa. Olet melee. Sorry buddy. Spinni varmaan pakettaa, kun toi spinni loppuu. Jep, jep. Tää SF lyömää siihen. Teette... No, tää ei kyllä haluta tää SF enitä. Riittääks toi lyönti? Ei riitä. Katsotaan, healing word varmaan pitää se hengissä. Ei tarvii saa oikeesti kääntää. Joo, sieltä tulee tupla heal. Kamuit niin siinä etummaisena Ghost Getterinsä kanssa. Yksillä on Force Staffi, millä voi peilaa jonkun etummaisen siitä pois. Katsotaas, kuka sinne haluis mennä. Timberi vähän heissä. Kyllä sä saadaan uudelleen otettu SF low HP, mutta tuohon Healing Ward ei päästä käsiksi tehdä korjaa tuo Emberi ja Naiksi. Ja tosiaan ei oo sitä blinkkiä, niin tää et voi blinkata tuonne takkeen, vaan tappaa sen partia saman tien. Naiksi hyppää sen sijaan, se on iso 4 meidän tunnin takana. Omnista se räjähtää yksin siihen, että tulee golemit, SF käyttää BKB, pakottaa Vispin sit pois, ei pääse jäsemään Naiksi, Naiksi kuo. Emberi pääsee vielä pois, ei sulla HP, et lähelläkään loppumana. Sen sijaan kyllä. No sieltä käytetään Shrine, Raksit lähtee melee perässä.
Nightclub Rubikilta tulee buybackit, mutta Jukkeri ei ihan hirveesti kiinnostaa. Ja sitten on vielä aikin se vaan tunnelvisionaa noin raksit. Tosta ihan ok, vaikka se kuolisikin tähän, niin se olisi ok. Mutta musta tuntuu, että Dire pystyy vielä pitää sen hengissä tässä. Healing Ward tulee 2 sekunnin päästä. Siellä on Naiksi kogeissa, joutuu hakkaamaan itsensä pihalle sieltä Forsesta, vaan itsensä eteenpäin Blaze. Ei se kyllä pääse pois tosta. Ilman BKPtä ei toivoo, supporteillakaan ei oo mitään. On siellä yksi Forsesta. Siellä itseasiassa reloketataan eteenpäin, katsotaan jos se täyttäis. Omnislash, kun Juggernaut vetää Blaze Free TPt pois, ei pääse mihin. Ei pääse millään kansalla sitä. Kotli löytää Inviksen, hyvä blasti, kyllä se olisi jo itsessään riittänyt. Ei oiskaan itseasiassa, yksi olisi leikannut sen tosta kiinni, jos sillä ei olisi tuota Invis. On kyllä hyvä tuuri. Haste olisi kelvannut myös. Tom Amotti voisi rauhoittua siellä Broadcaster-slotissaan. Aika varkaa lähti noin raksit, sai niinku ihan ekalla aegiksella otettua. Hyvin maksavan S-pä siitä. Tää on kyllä niinku harvinais nähdä, että tota... Täällä on 2 supporttia, jotka on molemmat tällaisia paperia. Samasta paperista tehty. Ei mitään stunia. Kummallakaan teistä ei oo midasta. Ja sitten Kotlilla ei oo Aghanimissa. Mä en muista milloin mä olisin viimeksi nähnyt, että Kotli ei ole jo Aghanimissa tässä kohtaa peli. Eipä se toisaalta haittaa, kun tosiaan farmi on jaettu silloin, että ykkösenä ja kakkosena rahassa on... Ei molemmat kärry. Se on ok, että supportit on suht köyhillä täällä, kuitenkin vaan 3 kuolemaa. Kotlilla se ei oo hirveästi tähän pelikulkuun osallistunut. Mä oon takana vähän sellainen backupina kävelevä Forsestaffi. Jebsi puolestaan vetänyt Warlockilla itseasiassa aika kiittävästi 205 statsit. Huolimatta siitä, että tuolla on yksi Ember ja Naiksi toisella puolella. Aika paljon tuota supportin tappaja, mutta on vaan hyvä safe position sieltä. Vetää niinku molemmat supportit on tällä hetkellä täällä alhaalla. Relocate olisi valmiina, mutta... Mä en oo ihan varma, miksi ne vaan relocateaa ja tapata Kotliä tuolla. Varlokista ei tiedä, mutta tää Kotli kukkoilee tää nyt tosi pitkä. Onko se nyt vaan siitä, että tää ei näe yhtäkään Dire-heroa tällä hetkellä eikä uskalla mennä? Ei, kyllä ne näkee Junkerin S-pä siinä midissä, se näkyy Kotlin alhaalla. Siellä on Varlokki ja Glocki maksimissaan. Kotlin takana nyt Wispi pingailee Kotlia. Onko se relocate tulos kohta? Emberit tulee traveleillä, missä Wispi menee, Wispi ei ole ketään kavereita. Mä en nyt voi uskoa, että Kotli annetaan elää täällä. Kotli on se, joka menee aggressiivisesti päälle tällä kertaa, siellä on niinku koret tullut jo jungleja pikkuhiljaa. Aika vähäis manoit, mutta pääsee kuitenkin vielä hyppää pois sieltä. Emberi ei mitään hätää. On muuten kiva sentryona tässä midissä nyt kun katso. Ja toisin kuin toi Juggeri Diren puolella, niin oppa, hetkonen. Hold that thought. Kamuit mihin jää kiinni, tällä kertaa Rase menee ohi. Ei jos ihan ehkä riittänyt, kun se on 290 HP, tai ei Rase, se on 320. Joo, ei jos kuollut se viime sekä Rase. Jos molemmat Raset olisi osunut, sit se olisi kuollut. T3 on down, Dire siirtyy tähän toppi Shrinelle ottaa, kattoo Naiksi sieltä, ja niin se mitä piti sanoa, niin... Diren puoleen Juggeri pystyy vetämään tuossa spin TPn pois ilman, että Radiantilla on mitään millä kansellaan sitä, mutta sen sijaan Diren puolella on Warlocki ulti ja Clockworkin huukki, millä ne saa ton Naiksin TPn kansalla Turrogen läpi. Ei voi ihan yhtä itse varmasti vetää noit split push manyvereitä tuon. Ja jokunen aika sitten tuossa puhuin siitä, että siellä on Desolator about tonnin päässä ja nyt se kuolee se Kotli. Klokki koitti tulla siihen jeesimään, mutta ei riitä, tai jääks Come With Me kiinni. Se missaa se eka lyönti, huukki tulee kriipeille, ei ihan pääse sinne. Forsasta vielä kuuldaan. Rubikki saanut blinkii itelle, ottiks itse asiassa joo, se otti hookshotin sieltä, nice. Siitä en tiedä, haluuks välttämättä kyllä hyppää sisään, sillä mä oon varma. Mitkä sen henkivakuutuksen ehdot on? Kattaaks ne itsemurhan? No, any case, Jabsi huolimatta siitä, että vetää 205 ihan hyvää peliä tällä, niin itemeitä ei tuu. Yksi leveli puuttuu siitä, että saatan level 2-3. Clockilla sen sijaan täällä Midas Forces of the Blade Mail, sieltä on Aghanimissa tulossa pikkuhiljaa. Jukkeri on sanonut itselleen, että on diffun valmiiksi, ostelee nyt sitä blinkkiä.
Kyllä siellähän se on Kotli. Sulla se Force Staffi saa Point Boosteri ostettu ja puuttuu vielä 3 osaa Aganimisesta sen jälkeen. Sitten Shadow Fiend osti itselleen Brannerin Butterflyn ja täällä on Cheshire Cat itse asiassa alla tällä hetkellä, mutta on itekseen ja tuolla on vähän liikaa niiden heroja lähellä. Ei sieltä oikeastaan reloketti voisi periaatteessa tulla, jos toi Nike lähtee tosta nyt ihan suoraan juokseen SF päin. Nää reloketta sen päälle. Kyllä Radiantti tietää, että toi Clockwork Hookki on cooldownilla. On vaan niinku, vaatii vähän bolsa ja mennä ylämäkeen reloketta tosta ton Shadow Fiendin päälle. Kuitenkin kun stunit on about niinku jää siihen impeiliin. Elikkä sitä ei saa stun lokattua, jolloin se käyttää BKB:n ja Nikesilla ei oo sitä Desolatoria, elikkä teillä ei damage todennäköisesti riitä tappaa sitä varsinkin tuon Butterflyn kanssa. Emberillä on ruutit, mutta BKB ei. BKB:n kanssa ei tarvi välittää sellaisesta. Eli joo, en usko, että yksi on tästä menossa päälle. Ja se on vissiin se buyback, mikä tässä nyt niinku sanotaan itse asiassa Desolalla lentämässä nyt Courier, joo, mutta ei kerkeä tähän tilanteeseen mukaan. Buyback, mikä Nike joutui käyttämään täällä näin tässä Raksi mähinän aikana, niin sinne meni ne Desomasset ja siihen vähän hyytyi tän itten progression. Embri kuitenkin sanoi itselleen ton Blinkin, sieltä on Mjölnir tulos seuraavana, mä en oo ihan varma. Kuinka paljon se tulee loppujen lopuksi tekemään, katsoa miten nää on Iren puoli ottanut näitä torneja objektiveja tähän mennessä, niin se on varmaan Roshani, mikä on seuraava ostoslistalla tai tappolistalla. niin, siellä on varmaan Healing Wardit siellä taustalla ja itteessä et kyllä ole heittämästä Mjölnäriin. Mä en usko, että Emberi pystyy tankkaa yhtään mitään, tuossa menee Blinkillä kerran sisään, sitten on pakko hypätä saman tien pois tai se paskataan siihen. Toisaalta Emberi onneksi noille ei hirveesti ole Disablea going inin puolelle. Ennen kuin Junkeri saa sen Abyssolin valmiiksi ton Blinkin jälkeen. Niin. Voi pikkasen vapaammin hyppiä sinne. Mä en ole ihan varma tosta BKB käytöstä, mutta mun ei tainnut itse käydä omaa ajatusketjua läpi, minkä mä kävin pause aikana. Toisaalta tässä on nyt qualifier, regional qualifier spotti pelissä, niin ehkä better safe than sorry. Minuutti seuraava Roshaniin ja kummallahan sen heitetään. Kyllä se varmaan menee SFL:lle tuon Bandin tilalle tälläkin kertaa. Junkeri pääsee aika hyvin tuon pinninsäkkaan pois, samaten mantat löytyy ja muuta. SF on varmaan se main targetti kyllä Radiantin puolella. Wisp on saanut mekin aikalle. Jukkirin luo, nyt raat blinkkiin, mutta jos buyback, mä en tiedä, haluu varmaan saada sitä buybackin, ainakin siihen asti, että tää Roshan niin saadaan autettua. Tässä on niinku, oppopop, siellä on se Clockworkin hookshotti, oi nätti känkki. Vähän epäilin Infestia, että miksi täällä infestataan Rubikkiin, mutta se oli tosi hookshotin tossa aikaisemmin. Kotli sai maksaa siitä, ei kerennyt edes Force Staffia käyttää. Varmaan ootella, että toi Kotli spavnaa, jos lähdetään smokkaan Roshanille seuraavaksi. Koko jengi kerääntyy tänne bottiin. 40 sekuntia vielä siihen, että Kotli on back. Vaikka Embri panaa toppii varmaan ja no itseasiassa ei halua säästää näkään buybackia, josta on vissinkin ihan loppuun asti tämän Mjölderin. Vai ehkä? Ehkä se varmaan on 200. Halus vaan ottaa ton Hyperstonein tosta nyt kun sai vielä. Se on itseasiassa Radiantti, joka käy kattoo Roshanin ekana ja Kotli on vähän vaarassa tässä, mutta ei näiksi. Näiksi ei se se kiinni. Roge loppuu itseasiassa, kuka on vaarassa? Varlokin ulti siihen päälle nyt. On Nikesi kyllä jumissa, mutta Vispin mekki se ei vaan taaempana. Emberi porttaa tulen Omnislashin. Placemoni paukuttaa menee, sillä BKB on valmiina, en tiedä. Täällä on toista kertaa hukkaa BKB, en tiedä, siltä vaan juoksee karkuun.
Tässä saadaan kuitenkin mana liikki. Roke ei vielä 3 sekuntia vispi vetää reloadin pois varmuuden. Tulee itse kuolee tähän ja varmaan Dire saa Roshanin sen perään, mutta saa vähän naitsin sieltä pelastettu. Nyks siitä itse asiassa sanon Aghanim sit ajattu itelleen. Mitäs Volve? Come with me pääsee vielä pois. Älä nyt tässä pala, älä keulemaan, mä menettää tossa Roshanin sen. Se on vain vispi. MKB seuraavasta Snikesille, se on ihan ok. Armorit aika vähissä, on siellä se mekin aura sentään. Kaiken tän jälkeen se on Radiantti taas, joka siellä pyörii ekana Roshan pitissä ottaa puoleen HP. Tietää, että Warlock oli jo 3, Warlock ei ole hengissä, Kotlin blästäilee sinne. Se blokki vähän heikossa paikassa, pääsee kyllä hookshottaa siitä. Okei, tuplaporsasta. Ja nyt Radiantti, en mä näe niille. No toi yksin Aghanim, se on kyllä aika tiukka tässä kohtaa, että se pystyy kyllä hyvin zonaan. Zonaan koko Diren tiimiin pihalle. Kotli on nyt vähän liian pitkällä, räjähtää siihen. Saadaan open woundsitkin, niin Junkeri, joka vaan spinnaa. SF lyö sieltä ylämäessä, toi pöllitty blinding light, johon se. Tästä kumpikaan tiimi ei oikein pääse komittaa, mutta ei, Radiantti haluu sen Roshanin, niin no nyt menossa se. Toki on vielä hookshotti valmiina, se voi hypätä sinne. Warlocki keittää soppaa. Tässä voi tulla kyllä nyt, tässä tulee iso fightin Direllä. Omnislash ei ihan riitä, siellä on se Ghostgetteri. Ja nyt Junkeri on itseasiassa Snikesin kanssa jumistoa sisällä. Blokki pääsee Forsen tappaa pois. SF ei jostain syystä käytä BKB, tosiaan lähtee loppuun HP kesken. Tuota noin niin. SF, hyvä mies. Olis voinut käyttää BKB ja Requiemia, sieltä olis ainakin Nikesi räjähtänyt siihen, jos ei tosi ihmeessä tappaa ylipäätään. Aika paha virhe, aika paha virhe. Oikeesti menee nyt sit kuitenkin Nikesille siitä, joka pääsee vähän takas tähän peliin, ja kun sä saat ton MKB, niin SFS tulee sen purulelu. Jäbsi vähän kyttää siellä DDT, ei kukaan oma hero ole sillä puolella mappia, koska ne on kuollut. Katsotaan, mikä se olisi Direltä vastaus tähän Nyksi Aghanimsiin. Tää meinaa ottaa niinku niin hyvin area haltuun tässä. Niinku ilman Nyksi Aghanimsiä, en mä usko, että Brodotalla olisi ollut mitään toivoa ottaa tätä Roshania tosta. Aha, sieltä käytiin hakee ilmanen Kotli. Se on sitten Linkens seuraavana, mielenkiintoinen valinta. Itse asiassa hyvin mielenkiintoinen valinta. Tuolla ei oikeastaan mitään muuta kuin manaliikki, mikä kiinnostaa Emberia ollenkaan. Sekään ei pitäisi olla niin iso ongelma, että Remnantin taakke hyppäät sisään, sut mana liikataan, sä hyppäät siihen Remnantin. Tuntuu, että saattaa mennä vähän roskiin toi ostos, että jos haluat oikeesti purkea jotain, niin tai niinku väistää jotain signatarkastuspelleen, niin homma toi mantasta, eli se on paljon parempi omnislashia vastaan myötä. SF jää nyt vähän kiinni, siellä on pöllitty omnislash, joka menee ihan kriipeen. Golemi olisi valmiina, haluatko tiputtaa sen? Et välttämättä tosta asemessa olet niin huonossa paikassa tällä hetkellä. Nikesi tulee paukuttaa vähän torrentia, mikä Emberi ei niinkään sitä tee. Oh, sieltä saadaan illumineitti Ei oo Aghanim silloin menee, että sen ei saada hiiliä tästä päältä, mutta toi on kyllä hyvä. Sieltä tulee aivan käsittämätön määrä paskaa vaan päälle, nyt kun toi yksi vetää murhaiskin on pystyy ja Rubikki alkaa blästäile takaa. Aegis löytyy sieltä vielä. Osti MKB, ei oo buyback, mutta eikä tarvista, koska ei oo. Ei
Siinä on totta naiksi jo kahta kertaa tappamassa kovin helposti, ellei se on ihan out of position. Yksinkertaisesti ei riitä disablettää tota niiden puolelle, pitää sitä paikalla tarpeeksi olla. 2 minuuttia vielä. Mihin mun ääni menee? Kaksi minuuttia. Aika ottaa fightti nyt Radiantille, jos ne haluaa pakottaa. Kyllä niitten melkein kannattais. En osaa kyllä äkkiseltä sanoa kummalta se on parempi late game. Siellä on Shadow Fiend, Juggernaut vastaan Ember Knight. Mutta sit noin supporting duo. Rubikki tekee käytännössä kaiken mitä Kotlia. Kotlia Warlock tekee mut paremmin. Eli se oikeastaan, kyllä mä sanoisin, että Rubikki on niinku molempien kiireinen supporttien arvoinen, jos tää vähän viivästyy tää peli tästä. Wispi nyt pitää yhden heron hengissä aika pitkään, se saadaan manaliikki käytettyä. Roke kultaan 3 sekuntia itse asiassa. Riittääkö sillä manat enää siihen riittää, kun se on Guardian Grip. SF jää nyt pahasti, se on se MKB. Warlock joutuu ultaan. Älä SF käänny siihen, niin on ikettä. Shrine, nyt voidaan harkita, se menee Omnit lähti sen tausta. Ei vaan riitä, se on Ghost Captain Wispillä, mutta Finni ottaa sen läpi. SF on täällä ylämää, se ei lyö kyllä ketä nyt. Sen Glocki disconnectaa. Tää on vähän bad manner pause kesken teamfightin, mutta tota... Mitä siihen nyt sanois? Kummalle tää on edukas tilanne, että tää pausetaan tähän.